Näytätkö sä Järvinen naama? Kivi ja naama. Katsotko kameraa, niin mä näen sun naaman. Te tuutte kuulemaan musta vielä. Kerrotko etunimesi? Etunimi. Mm. Mikä oli? Roope Järvinen. Ja sun etunimi? Kimmo Kivi. Kimmo Kivi. Kyllä. Kyllä. Te tuutte vielä kuulemaan musta. Ja samoin tulee valvoja, katsopas valvoja tänne. Kerrotko nimesi? Samoin teidän valituksen ilman muuta. Häke, 600 tunnustehtävät. Nyt on sua heikko. Mä kuvaan myös tämän pojan. Tuuksä tänne? Mä haluan tietää myös hänen henkilötunnuksen ja nimen. No mä kuitenkin kuvaan häntä. Voitte mennä takas sinne, ei sun tarvitse tähän. Sä oot jo videolla. Mä pyytäisin vielä, että jos täs epäilee jostain rikoksesta, että se kerrotaan mulle. Mä epäilen semmoista rikoksesta. Hyvä, eli tää on vaan pelkkä poistumiskäsky. Tällä hetkellä kyllä. Hyvä. Voit olla ihan varma, että mä oon huomenna täällä uimassa taas. No, kiitos, koska sä meitä haittaa, kunhan sä et häiritse muuta. Kyllä, mä tuun heti huomenna tänne takaisin uimaan. Ei ole oikeus antaa sulle porttikielto, jos sä katsovat sun käytöksiä. Joo, no ei ole porttikielto, mä tulen huomenna takaisin. No niin, nyt ei muuta kuin ulospäin. Niin kuin mä sanoin, te tulette kuulemaan musta vielä. Ja te tiedätte, että tää ei ole eka kerta, kun mä oon kyttien kanssa tekemisissä. Muistakaa molemmat se, te tuutte vielä kuulemaan musta. Ihan pommin varma juttu. Ja kun te katsotte mun tiedot, niin te löydätte mun historian. Suosittelen katsomaan mun tiedot. Te löydätte sieltä aika paljon tavaraa. Ja te tuutte vielä kuulemaan musta.